Se on itse asiassa hyvä, kun ettei me kuvata tätä kesällä silloin kun kalaa tulee niin kuin silleen, että livettää, koska joku voi pahoittaa mielessä. Onneksi sä sait ton nauhalle. Laita heti siihen alkuun, että Fisuburger-dokumentti. Emeli kertoo. Sitten heti tuo. Hyvää huomenta ihmiset! Nyt ollaan jännän äärellä. Meinaan Fisuburgerin startti on huomenna. Ja jotta me saatais huomiselle jotain evästä, niin meidän pitäisi tämän Miskan kanssa käydä kalastamassa meille burgeritarvikkeita. Tällä lyhyellä dokumenttivideolla myö näytetään kuinka myö kalastetaan ja fileoidaan ne kalat ja sitten avataan huomenna toi meidän pilttu. Me ollaan nykyään ammattikalastajia. Siis meidän duuni on sitä, että me herätään aamulla, käydään juoksemassa tietenkin tunnin mittainen aamulenkki, sit syödään puurot ja kaikki tämmöiset näin. Ja sitten me lähdetään sen jälkeen kalaan. Jotain pitää löytää, jos meinataan Fisuburgerissa eväitä sitten tehdä. Lähdetään Mossella liikenteeseen. Mä oon nimeltään Mosseksi tää auto. No niin, lähdetään Miska. Hyppää kyytiin. Nyt me männään. Minä oon Emeli Oksila. Minä oon Fisuburgerin toimitusjohtaja, kalastusopas, entinen nuorisotyöntekijä, nykyinen ravintolan omistaja. Fisuburger sai alkunsa monesta epäonnistumisesta. Mä opiskelin kalastusoppaaksi ja tein kalastusopastyötä. Tarkoituksena oli tehdä kalastusmatkaa Saimaalla turisteille. Meillä tietenkin korona sekoitti pakkaa ja sitten vielä itänaapuri aloittama sota tyrehdytti sitten turistit. Mä osaan kalastaa. Sitten mietittiin, että mitä sille kalalle voidaan tehdä. Voinko mä lisätienestinä myyä tuoretta kalaa ja huomattiin, että se on melko lailla kannattamatonta. Jalostui ajatus siitä, että jos me itse pyydetään kalat ja perataan ne ja tehdään niistä ruokaa, niin me voidaan ehkä saada siitä jonkunlaista yritystoimintaa. Tää on niinku plan Ö. Näin ostaa eväät. Kalalla pitäisi syödä paljon fiksummin ja säännöllisesti, koska koko kesää kun sä painat joka päivä vesillä, niin silloin käy silleen, että virta loppuisi jo energia. Tuosta vähän silmiä avaan vaan. Ne oli riisipiirakoita, olikohan Imatralta. Siellä on itse asiassa tyynikeli tänään. Joku hullu tommosenkin firman pistänyt pystyyn. Eihän täällä ole edes työmiehiä paikalla. Eihän täällä ole ketään. Ketä mä oon tänne oikein palkannut? Tässä on meidän baari. Meidän baari sai nytten paneeloinnin. Tää pitäisi olla huomenna valmis. Ja siis rojua ihan täynnä. No otaanpas sit tonne vaunuun. Täällä siis pitäisi tehdä ruokaa huomenna. Tadaa! Ei kokki ihan ammattikeittiö järjestyksessä. Herranjumala. Ne vanhat vetolaatikostot oli niin huonoja, niin mun piti välillä yöllä tulla katsomaan, että ne ei oo kerennyt sulaa tai siis lämmetä tuolla. Koska muuten jos meillä 200 pihviä lämpiää ja joudutaan heittämään roskiin, niin se ei tarkoita sitä, että mä soitan tukkurille, että tuoppas lisää sitä kalaa, vaan se tarkoittaa se, että meidän pitää lähteä järvelle. Se on kultaakin arvokkaampaa meille meinaan nimenomaan toi kala, kun kaikki on itse pyydetty. Nyt näytetään oikeaoppinen veneenlaskusuoritus. Laitetaan tulppa kiinni, ettei upota. Koska joskus on saattanut käydä sille, että se tulppa on unohtunut ja sitten on tullut vettä. Niskalle köysi. Tuo pois ja sitten antaa mennä.
nyt homma jatkuu. Ihmisillä on kaikenlaisia toimistoja, niin meillä on tällainen. Ei tää nyt ainakaan omasta mielestään niin kuin niistä huonoimmista hommista ole. Virvelillä siis kalastetaan hauki, kuha, ahven, mutta sitten tuosta hoitokalastuksesta tulee sitten lahna. Meillä Fisuburgeriin tulee tänä kesänä niin ihan lahnaburgeri, se tulee olemaan niin kuin ihan ykkösevästä. Ei ole järkevää vaan niitä petokaloja poistaa sieltä järvestä, kun meillä muutenkin vedet ja ilmasto lämpenee ja särkikannat vaan kasvaa, niin se on paljon fiksumpaa ottaa niin kuin tasapuolisesti. Nyt valittiin alue, missä ollaan, ja me tehdään sillä tavalla, että Miska heittää virveliä ja minä ajan venettä. Ja tää on semmoista yhteispeliä. Sähköllä toimiva keulakone. Tää toimii ankkurina. Tai sitten me pystytään ajamaan tällä. Meidän ei siis tarvii pitää pääkonetta päällä. Tää säästää polttoainetta huomattavasti kalapäivän aikana. Joo. Eli meillä on vähän niin kuin jokaiselle kalalle, kuha, hauki, ahven, eri vieheet sekä niillekin vielä sitten niin kuin, eri painatukset riippuen siitä, että onko se kala missä syvyydessä. Nykyään käytetään tämmöistä livekaikuluotainta. Laitetaan tää teline, käännetään tänne veteen. Toi keltainen on tuolla pohjaa. Ja ylhäällä oleva mitta-asteikko näyttää matkan. Me nähdään tuolla noin 10-80 metrin päässä nähdään pohjassa kaloja. Nyt esimerkiksi sieltä 2 kalaa pohjaa pitkin ui tänne meitä kohti. Miskan pitää heittää tarkka heitto nytten tuohon kapula osuttamaan suuntaan, heitä sinne noin 10. Ja sitten me ruvetaan näkee se. Nyt se näkyy, nyt voi ruveta kelaamaan. Niin nyt kalakin oli hetikin. Kato, niin on. Nyt kato, käy heti ottamassa. Tossa näkyy nyt heti toi pienempi eellä menevä, niin toi on meidän jiki ja sen perässä tuolla on kala. Nyt tuolta näkyy. Nyt toi meidän jiki tippuu siihen, se kala on tuossa alla. Ja katsotaan näkeekö se ja nyt tulee. Toi voi olla ahve, niin kuin varmaan onkin. Nyt tulee, nousee ja kohta. Ahven on sen verran pienempi, että se ei taida ottaa tuohon ton kokoiseen jikiin. Tosi kiinnostunut on kaveri tuossa. Monesti se pitää saada siihen ensimmäiseen tai toiseen lyöntiin. Sitten se kala voi jäädä seurailemaan ja ihmettelee. Nyt tulee, nousee. On se hauki. Kattoo. Aha, se oli sen kokoinen. Meillä on niin kuin alamitat, mutta myöskin ylämitat. Meillä on hauella alamitta on 55 senttiä ja ylämitta 90 senttiä. Kuhalla on alamitta 45 senttiä ja ylämitta on sitten 70 senttiä. Ja ahvenia otetaan semmoista parista sadasta sinne 500-700 grammaa. Toi on liian pieni hauki meille, toi pääsee jatkaa takas matkaan. Sinne tiputtaa. Se oli ensimmäinen hei. Ollaan nyt kalastettu 5 minuuttia, 10 minuuttia. Sinne. Nyt tulee hakea. Tulee. Yes. Ahvena. Siinä on ahven parvi nyt tuossa alla. Se tuli tässä säreen pihalla. Joo. Meillä on täällä tämmönen sumppu, niin me voidaan tänne laittaa nämä kalat, niin meidän tarvii koko ajan ruveta sitä kalaa laittaa tonne jäihin erikseen, niin me voidaan esimerkiksi nyt kalastaa useampi ahve, laitetaan ne tonne sumppuun ja me voidaan sitten niinku
se kalastushetken jälkeen sit päättää, että vielä, että mitkä yksilöt otetaan siitä niinku kyytiin. Hapekasta vettä me voidaan pitää kalat siellä. Käytännössä siinä on yksi ahvenburgeri. Jos meillä pääsee kala karkuun, niin se on jonkun laatoselta pois. Tästä valmistetaan. Oho. Joo, eiköhän siitä jotain näin. Joo, mä näin just lumpeen lehtiä tossa keskellä selkää. 10 asteen veessä. On vasta ensimmäinen päivä menossa, niin saas nähdä minkälainen kesä tulee. Rupeen näkee jo heijastuksia. No ei ihme kun näkee jotain, kun just meni aurinkorasvaa silmät täältä. Siis tunnetaan Miskan kanssa sille, että mä oon nuorisotyöstä. Siis mä oon nuoriso-ohjaajana ollut tässä Kangasniemellä ja sitten mä tutustuin Miskaan. Ja mä ihmettelin sitä, että miten voi olla nuori mies, joka on kiinnostunut näin paljon erähommista. Ei tommosia Miskan kaltaisia osaajia niin kuin joka paikassa oo, että se on kultaakin arvokkaampaa. Ja me ollaan itse asiassa siinä mielessä hyvä tiimi mun mielestä, että kun mä oon tämmönen sählä, hyvin innokas puuhastelija, niin Miska on taas sitten semmonen järjellä ajattelija ja rauhallisempi kaveri. Tällä hetkellä kuha on kudulla tai hyvin lähellä sitä kutua, niin aina kun kalat kutee, niin niiden pitäisi antaa rauhassa tehdä se kutunsa, jotta siinä on sitä jatkuvuutta. Vaikka me tiedetään, että me saataisiin tuosta paljon kalaa. Nyt me käytännössä etsitään niitä kaloja, jotka on tullut sieltä kudulta pois. Siitä tulee hyvin. Näkee ja siellä. Kato. Nyt tuli vähän liian pieni. Meillä kalibraatio tällä hetkellä tuohon, että mitä kalastetaan ja mitä ei. Siitä takaisin. Jos 40 ahventa saatais ja siihen vielä 10 kuhaa, niin sitten olisi aika normaalisti aina jossain vaiheessa päivää se ketsuppipullo aukeaa vähän niin kuin. Kannattaa heti kun lähdet kalareissulle, niin syödä ne eväät heti pois. Ja ei oo sit niinku semmoista. Se asia on sit suoritettu. Nyt tulee. Joo. Se on kuule jollekin ihmiselle taas yksi ahvenburgeri lautasella. Otetaan jigin väriin. Ei kyllä, nyt sieltä tulee kuule 300 gramman pertsi. Ja oho, komea ahven. Niin. Oho! Oho, siitähän tuli kuhasta päähän. Niin, aamupäivä Puulalla. Mitäs me saatiin? 2-3 kuhaa, ahvenia, 2-3 kappaletta, 1 hauki ylös asti. Nyt siis kello on puolessa päivässä ja lähdetään tekemään siirtymä tuohon Synsiölle. Se on tuossa 15 minuutin ajomatkan päässä. Mut nyt me lähdetään Synskälle. Vartin päästä me ollaan jo vesillä. Tultiin Synsiölle.
Ja tää on semmonen paikka, jossa on paljon kalaa, varsinkin kuhaa. Niin nyt mennään katsomaan, missä ne on. Nyt! Kato nyt! Siinä oli meidän iso ahven. Pitääkö sille tehdä raidat? Jenkkilöissä on tehty paljon tutkimuksia tuosta, että kun kalaa ei jää väsyttelemään pitkäksi aikaa ja sitten se ei ole pahasti kiinni ja pyörittele tuolla veneen lattialla, niin ne selviää siitä kyllä hyvin. Mahdollisimman lyhyt aika, kun se on tuossa ilmassa, niin pitää sitä vedestä pois. Tietenkin sitten kesäaikaan, kun toi pintavesi on lämmin, jos on vaikka isompi kala, niin siinä on haasteena on se, että jos se halutaan sitä kalaa vähän niin kuin niin herätellä siinä pinnalla, niin siinä on se lämmin vesi ei pidä sisällä hirveästi happea. Niin se kannattaa esimerkiksi kuha tehdä sille, että mekin heitetään se kuha päällä tonne, jolloin sitten se kala ensinnäkin syöksyy heti sinne syvempään veteen, missä on sitten enemmän sitä happea, mutta myöskin ne kidukset saa heti vähän niin kuin sitä raikasta, hapekasta vettä siihen, ettei me jää sitä tuohon pintaveteen niin kuin lillittelemään. Ja kalan limapinta on tärkeä, että tosiaan niin mahdollisimman vähän kosketuksissa mihinkään. Haavimies, sen kaiken ties. Oi. Se on päivän isoin hyvä välikoonkala. Näytähän kuule kameralle. Toi on semmonen 3-4 kiloa hauki. Just passeli. Tällä tavalla se kala saadaan sinne lautaseen. Kala siis tainutetaan ensin. Se ei tuohon kopautukseen vielä, se kala ei varsinaisesti kuole, vaan se menettää tajuntansa. Ja sitten kun sitä laskee ton veren pois, niin se käytännössä niinku unessaan sitten niinku kuolee pois. Että se on just tärkeää tehdä toi kalan tainutus ja sitten toisaalta taas sitten kun se vielä on niinku sydän pumppaa, niin silloin kun sen katkaisee tuosta tuon kaulavaltimon, niin sitten se sydän vielä niinku pumppaa sen veren pois ja sitten kun se veri on pois sieltä lihasta, niin sitten se pysyy hyvänlaatuisena. Meillä siis katiskat käy, rysät käy. Kaikki semmoiset pyyntimuodot, että me pystytään niinku valikoimaan toi saalis. Meillä on ne alamitat ja ylämitat kaloilla sen takia, että ne pienet kalat pitää kasvaa isoiksi, että niistä tulee hyviä poikasen tuottajia ja ne isot taas on hyviä niitä poikasen tuottajia. Jotta meillä olisi myöskin jatkossa täällä kalaa. Ihmiset pystyvät kalastamaan kaloja niin tehokkaasti, että ne kannat saadaan kyllä romahtamaan. Tää nähdään meidän valtamerillä, tää nähdään monessakin järvissä. Sen takia me ollaan valikoitu tää meidän kalastus sillä tavalla, että meillä on monta järveä ja me aina vaihdellaan niitä järviä, ettei se kohdistu siihen yhdelle samalle järvelle koko aikaa se kalastuspaine. Ja me tiedetään, että jollain järvellä esimerkiksi on vähemmän haukia, niin me ei kalasteta siellä niitä haukia. Vaan me käydään sitten semmoisella järvellä kalastaa ne hauet, jossa sitä on sitten enemmän. Et tasapainottelua. Kalaa kuitenkin pitää ottaa, jos meinataan tehdä jotain, mutta että vaihdetaan sitten järviä ja pidetään välikoot fiksuina, niin se toimii mun mielestä. Nyt lähdetään siis nostamaan vene, ajetaan meidän kalankäsittelytiloihin ja sitten näytetään miten tää meidän firman toinen vaihe etenee. Jotta saadaan kaikki kuntoon, niin tässä pitää olla vielä pikkasen aikaa puuhastella. Kalojen perkuu, keittiön valmistelu ja baarin laitto. Kalojen massaus tehdään vasta aamulla, mutta onneksi tuolla on paljon apuja. Tuolla on putkimiestä ja rakennusmiestä ja miesmiestä ja saadaan sitten valmiiksi.
90% Suomessa syödystä kalasta niin on jostain niin kuin ulkomailta. Jos meillä on tuossa sillan toisella puolella tässä semmoista niin kuin ruokaa, niin miksi meidän pitää sitten niin se eväs jostain muualta sitten hankkia? Toinen on sitten se, että nämä vedet rehevöityy ja särkikannat koko aika kasvaa ja näitä vesiä tulee hoitaa, niin nuo muuten menee johonkin monttuun. Tuo kaikki kala, mitä tuolta pyydetään. Niin se kannattaa ottaa kyllä niinku hyötykäyttöön. Kala on terveellistä, sitä kannattaa syödä. Siinä on itse asiassa monta hyvää juttua. Jos puhutaan lahnasta, niin siinä on hyvää on se, että siinä on rasvaa. Meidän kuhahauki ahven on käytännössä, ne on rasvattomia täysin, mutta lahnassa on rasvaa. Hyviä rasvahappoja. Ja sitten esimerkiksi niin lahnassa kuin hauessakin, kun me massataan se ja tehdään siitä tää fisuburger, niin siellä on ruotoja, jotka on tietenkin jauhettu, ettei ne tuu niinku pistelemään suuta. Niin niissä on paljon kalsiumia verrattuna tommoseen lehmänmaitoon, niin todella kalsiumipitoiset ruodot ja päästöt on pienet. Hei, kiitos teille Palataan nyt sitten ensi viikolla asiaan. No, eipä tästä ole teille hirveästi apua. Korvatunturilta hyvää päivää. Mitäs tykkäätte luukista? Päästään kalastajasta suoraan tämmöiseen kalankäsittelijäluukkiin. Mehän tehdään siis 3 firman työt käytännössä, kun ensinnäkin me ammattikalastetaan, toiseksi me kalan käsitellään ja sitten kolmanneksi sitten tehdään ravintolatoimintaa. Niin tää on se toinen vaihe. Kalapäivän jälkeen tullaan kalankäsittelytiloihin. Punnitaan kalat, perataan kalat, fileoidaan, laitetaan jäihin odottamaan, että sitten saadaan sitten tehtyä siitä meille oikeat evät. Meillähän tuli tänään 4 kuhaa saaliiksi ja niin sillä tavalla tehdään, että se on tuo kurkku avattu ja sitten vaan avataan tuo vatsa tuolta ja otetaan sitten sisälmykset pois ja suolet ja varsinkin nuo kidukset. Nyt se pysyisi sitten viikon verran melkeinpä tuoreena silleen. Ahven tehdään ihan samalla tavalla tää perkausvaihe. Tässä pitää olla vaan varovainen, että täällä on terävät piikit. Hauen kanssa semmonen pieni nippelitieto. Hauella on iso kita ja yli 700 katanan terävää hammasta. Tonne ei kannata laittaa sormia eikä mitään muuta. Otetaan tuo maha auki ja otetaan tuolta toi peräsuoli heti mukaan ja saadaan se tänne eteen, niin se ei tuo kaikki uloste sitten tuu tonne pyörimään tonne pöydälle ja tuohon lihan päälle, vaan sit saadaan tää koko paketti tästä otettua. Mikä tärkeä ottaa pois, niin tuolla selkärangassa täällä on tämmöistä mustaa, niin tämä on munuaista. Niin tässä vaiheessa niin sormella kaavitaan tää kaikki munuaistavara täältä pois. Ja hauella tässä näin, niin nämä kidukset on terävät. Elikkä varovasti voidaan ottaa tosta ote, mutta ei voi ruveta repimään, niin sitten vaan filetillä otetaan tuolta noin kiduskaaren takaa noin kiinnikkeet vaan poikki. Saadaan yhtenä pakettina kidukset pois.
No kyllä jos nää pesut jää tekemättä, niin sitten ei tuu mitään tästä kalahommasta. Siinä on nimittäin sitten pilalla koko elintarvike. Nyt on kuule pojat ja tytöt semmonen homma, että 3 tuntia kalanperkuuta ja tämmönen ilta-aurinko laskee tuonne mäkien taakse, niin Eemeli lähtee tekemään vaunuhommia tonne Fisupurkerille. Ja etuoville. Omistaja elke. Se on hauska olla omistaja, kun saa ajaa oveen. Noniin. Söisiköhän muuten kuha? Aika tyyni ilta. Söis varmaan. Tämähän on ihan niinku kesken, mutta vaiheessa sanotaan. Ei vielä tarvitse valmis olla. Ei se tarvi. Katso, niin noin sähköt kyllä röpöttelee tuolla silleen, että ne pitää laittaa tuonne koteloon vielä. Huomenna on toivottavasti semmonen homma, että mä toivon, että tulee ihmisiä ja niitä saa tulla paljonkin, mutta mä toivon, että meillä on semmonen tietty maltti, pysyy lähinnä itellä. Me ollaan vaimon kanssa huomenna vaan 2, saadaan apujoukkuja perjantaista lähtien ja jännityksellä odotetaan. Toivottavasti saadaan vielä tänä iltana kaikki kamat tuohon valmiiksi. Meillä ei esimerkiksi ole tällä hetkellä niin vielä meidän parilla ja frittikeittimet ei toimi tällä hetkellä. Ja meillä ei ole kaikki valot asennettu ja baari ei ole valmis ja lautoja pihaa täynnä. Ja tää on ollut koko kylän juttu. Tässä on tullut niin paljon tämän remontin aikana ihmisiä katsomaan ja juttelemaan tästä remontista, että jos me ei oltaisi niinku jääty juttelemaan, niin tää olisi ollut viikko sitten valmis. Aika huteera toi tiski, että mä en tiedä, että kannattaako siitä nyt sitten ottaa niin. Ei ihan heti uskois, miltä tää näytti päivällä nyt, kun katsoo tätä baaria. Ei se mennytkin. Hey, it's hard to be a burger man. En mä voi olla burger, kun tässä maassa on 1 burgermierssi ja se on Herlevi. Mut mä voi olla niinku semmonen apupoika. Antero. Apupoika Antero. Eikö me nyt tää vaan köytetä tästä tänne? Noin. Ja mosseen mahtuu kaiken mikä tarvii. Jos ei maha mosseen, niin sitä ei tarvii. Nyt lähdetään hakemaan kalat, sitten haetaan kaupasta noita burgerimassa tarvikkeita. Sitten lähdetään pääkallopaikalle, massaukset, burgerimassaukset, valmistelut, kuhan fileitten leikkaamiset, menyt ja kaikki sellaista. Sitten se lähtee. Ai että. Tämän päivän jälkeen, jos ollaan hengissä, niin elämässä ei ole mitään vastoinkäymisiä enää. Ei koskaan. Voin sanoa. Tää on semmonen niinku vuoren huippu. Nyt vaan lasketellaan sitten loppumatka. Mut sitä kohti. Oispa ollut lasit päässä, niin olisi ollut loppuhuipensa.
Nyt mennään. Kalamies on. Pitää hehkuttaa hyvin, koska tämä on diesel ja sitten... Täällä on tämmöstä Vavessaaren mustikkapuolukka pore käsityöläislimppari ihan paikallista Kangasniemeltä. Se on pakko sanoa, että kun ei ole kokki koulutukseltaan, niin ei ole semmoista ihan parasta persikkatuntumaa aina niin kuin joka juttu. Mut tiedättekö te mitä? Varmaan saadaan sitten se sukula täällä käymään. Eka pitää tehdä vähän niin kuin silleen kunnolla vihkoa hommat ja sitten tulee sukula pelastamaan. Näin kävi Joroisissakin. Te tykkää hirveästi burgereista. Me ollaan veljen kanssa semmosia burgeriveljeksiä oltu. Mä tykkään siitä ajatuksesta on se, että siinä on monta kerrosta. Ja silloin kun se on kokonaisena ja sä haukkaat siitä, niin sitten se on niinku kokonaisuus. Et sä et niinku syö pelkkää perunaa ja sen jälkeen sä syöt pikkasen jotain lihaa siihen päälle, vaan silloin kun sä pirskaset sen niinku kerroksittain sitä makua, niin sit se niinku tulee yhteen. Miten sen vois sanoa? Mikään kone ei korvaa savolaista työvoimaa. Lisää kaasua. Ui. Tatu on meidän chef, se päächeffi. Tatu siis suunnitteli Fisuburgerin reseptin ihan alkuperäisen ensimmäisen. Ja me ollaan onneksi saatu tää mies nyt Fisuburgerin remmi, että hän on Fisuburgerin osakas ja niin jatkossa vastaa siitä, että teet meille hyvää ruokaa myöskin jatkossa. Se on kato, jokaisen hommaa on ammattilainen, niin se on kato tähän hommaan. Oliko vähän herlevityyli? Laitetaanpas tosta. Mä oon yrittänyt katsoa, että mikä on semmonen hyvä. Kyllähän kala on burgereissa niin kuin lähestulkoon niin kuin mitättömästi edustettuna yhtään missä. Ainakaan siinä laajuudessaan, mikä on potentiaalit. Monesti mielletään se, että kalaburgeri tarkoittaa samaa kuin nautaburgeri, mutta vaihtaa vaan se liha toiseksi. Mutta eihän se niin oo.
se vaatii ihan uudet täytteet ja uuden ajatuksen siihen. Ja se on mun mielestä tässä Visuburgerissa löydetty kyllä. Varmasti maistuu. Visuburgeri oli teillä. Olkaapa hyvät. Hyvää ruokahalua. Homma alkuun. Siis itse asiassa älyttömän hyvä, ettei tullut semmoista viime vuoden semmoista. Nimittäin viime vuonna oli silleen, että rupesin tekemään ekaa burgeria ja seuraavan kerran kun käänsin päätä, niin 550 metriä tonne päin niin oli jono. Ei ihan, mut hirveesti. Ensimmäistä nyt tehty, niin ette muuten koskaan tiedä menikö se vai ei. Suoraan tonne roskiin. Maistuuko siellä burgeri? Hyvä. Se on vähän, saatiin vähän rapsakkuutta siihen tuosta pankosta ja me vähän yhdisteltiin viime vuoden noita reseptejä, niin me saatiin tohon, lisättiin sitten pikkasen vähän makua sitten potkulla, niin avaa hyvin. No niin, mahtavaa. Täältä sitten evästä. Täällä on sitä ahvenburgeria. Se on tosta Pilkanselältä eilen pyydetty tuo ahven. Sitten tossa on meidän iso santeri, eli siinä on iso kuhafile, joka on sitten pankofriteerattu. Ja sitten siellä on vähän höysteitä ja pahtosuoranskalaisia ja sitten meidän 3 eri dippiä, mitä meillä sitten on. Niitä voi syödä sitten noilla haarukoilla. Ja tässä sitten on meidän perinteinen Visuburgeri. Aivan mahtavaa. Mä maisin tää. Kauhea lähelle. Hyvä. Oikein rapea kala. Tosi hyvät kastikkeet. Ihan Majoneesit on. älyttömän hyvää. Tää rupee kuule pikkuhiljaa sujuu. Huokasin helpotuksesta tuossa hetki sitten, join Pepsin ja ajattelin, että nyt se on auki. Monta viikkoa ollaan tehty kovaa homma. Aloitettiin silleen, että tässä oli lunta ja räntää tuli vaakassa, eli kesä saatu. Olen tyytyväinen, erittäin tyytyväinen. Iso kiitos kaikille, jotka on ollut seuraamassa ja ehdottomasti kaikille, jotka on ollut auttamassa. Isäukkoa, appiukkoa, PTA, Putki, K, Rautakangasniemi, S-Marketti, Metrotukku, kaikki Dark Media, meidän kaikki työntekijät ja vaimo ja muut. Tää ei ole yhden miehen show, vaan tässä on kymmeniä ihmisiä tekemässä Visuburgeria. Kaikille niille, jotka ei ole vielä käynyt Visuburgerissa, niin te olette älyttömän hyvässä asemassa, koska teidän suu ei ole vielä maistunut näin hyvää kalasta tehtyä burgeria, joten voitte onnitella itseänne, kun saavutte tänne. Tehkää ilmastoteko, tulkaa syömään lahnaa. Jokainen särkikala poistettuna tuolta järvistä niin vähentää rehevöitymistä ja parantaa meidän vedenlaatua, niin tulkaa ajoissa aina. Meillä tuppaa tuo kala sitten myöskin loppumaan. Eli seuratkaa sosiaalisia medioita ja me yritetään pitää paljon infoa tässä, että miten meillä puuhat täällä menee. Nyt niin lennätetään kamera tonne. Ja mä vilkutan teille ihan just kohta. Kato, kun mä tuun tuosta konttien välistä. Yes! Niin sitten vilkuttakaa takas. Tervetuloa Visuburgeriin.